toista kaikille Juhon faneille tiedoksi. 129 metriä hyppää Andrei Sekala. 20-vuotias puolalainen. Ja nyt kakkoseksi Juhon perään Sekala. Johto Syylaisten Kaala kärjessä. Hyvin hyppää myöskin Kubacki, ei aivan noiden kahden miehen lukemille. 126,5 metriä ja hyvin lähelle kuitenkin. 126,5 meters Kubacki. Ja puolalaiset antavat sitten tässä myrskyvaroitusta myöskin tuohon joukkuekilpailuun, sillä myöskin Stefan Hulla onnistuu tällä hyppyllään, joka kantaa 125 metriä, 125 meters. Ja tuliväisesti varsin vie tässä Hullan hyppyssä.